Nokia ilmoittaa nouseensa maailman suurimmaksi matkapuhelinvalmistajaksi. Näillä näkymin yhtiö ei ole muuttamassa Suomesta eikä se suunnittele fuusiota. Toimitusjohtaja Jorma Ollilan mukaan Nokia aikoo pärjätä omillaan ainakin seuraavat pari vuotta. Nokialta on jo totuttu odottamaan hyvää tulosta, mutta silti yhtiö pääsi yllättämään kaikki asiantuntijat. Nokia ilmoitti tänään nousseensa maailman suurimmaksi matkapuhelinvalmistajaksi ja lähes tuplanneensa tuloksensa. Nokian alkuvuoden voitto on noin 9,6 miljardia markkaa. Kilpailija Ericsson jää jälkeen pari miljardia. Nimenomaan siirtyminen digitaalipuhelimiin Aasiassa ja nimenomaan USAssa hyödyttää meitä. Me olemme satsanneet juuri siihen runsaasti. Meidän strategiamme tuntuu vastaavan markkinoiden tämänhetkistä tarvetta ja meidän tuotteemme ovat hyvin kysyttyjä. Nokian matkapuhelinmyynti yllättikin kaikki etukäteisarviot. Kesän ja alkusyksyn myynti kaksinkertaistui viime vuodesta. Syyskuussa Nokia kauppasi yli 1 miljoona puhelinta viikossa. Nokian matkapuhelinjärjestelmien, kuten puhelinkeskusten myynti, kasvoi odotetulla tavalla. Osa asiantuntijoista epäilee kuitenkin, että Nokia on liian pieni yhtiö jatkaakseen hurjaa kasvuvauhtia. Kasvaakseen lisää sen pitäisi yhdistyä jonkun muun alan yrityksen kanssa. Toimitusjohtaja Jorma Ollilan mukaan Nokian koko riittää ainakin toistaiseksi koko maailman kattaville markkinoille. Ei tässä koon puolesta ole muuta kuin itse asiassa aika hyviä viestejä ulkomaailmalle kerrottavana. Ja uskoisin, että tämmöinen niin sanottu hyvä koko tällä kasvuvauhdilla kestää 2-3 vuotta. Katsotaan sitten sen jälkeen. Nokian huomattavasti odotettua parempi tulos pyöritti Helsingin pörssiä eiliseen tapaan. Nokian A-osakkeella on näin puoli tuntia ennen pörssin sulkeutumista käyty kauppaa muhkealla 1,8 miljardilla markalla. Ja nousussa on Nokia lähtenyt New Yorkissakin. Näin olivat talousasiat tänään. Hyvää viikonvaihdetta.